Hei, minä olen keskivartalon lihava, keski-ikäinen ja keskinkertainen mies. Minä olen tullut tänne kertomaan asiaa. Tämä asia on se, että poistin kanavaltani vanhoja videoita, jossa oli huonosti sensuroitua pornoa. Nämä videot on nyt uudelleen sensuroitu ja uudelleen upattu. Lukuun ottamatta yhtä videota, joka oli entryni ikivanhaan Hentai YTP kollabiin. Tein näin, koska minua kuumotti se, että YouTube ottaisi nämä videot syyniinsä ja pahimmillaan kanavani poistettaisiin. Alkuperäisiä videoita olen jaellut Discordissa ja antanut ihmisille luvan upata nämä minne ikinä haluavatkin. Minä en näin tee, minä en jaksa. Sanon vielä, että yritin sensuroida näitä videoita mahdollisimman vähän rakkaudella ja hyvällä maulla. Minä olen mies, tämä oli asiani ja tämän asian minä tein. En tiedä, olisiko tarvinnut, mutta nyt se on tehty. Ja tämä on tiedoksenne annettu. Kiitos ja anteeksi.